tai meidän Sodan kyllä ikuisesti -sarjan. Ja päätettiin, että me aloitetaan tämä juhlallisesti niin, että varhaiskasvatuksen ihanat kasvavat elokuvan kuluttajat ovat ensimmäinen meidän kohderyhmä. Ja heille tarjotaan sitten tosi hyvä elokuva, ehkä Liisa Helmisen Pelikaanin mies. Mutta ensin mennään kysyn teille, että kuinka moni on käynyt elokuvaa teatterissa ihan oikeasti käynyt, niin nostaa käden pystyyn. Oho! Noin moni on jo elokuvateatterissa käynyt. Mahtavaa! Te olette ihan oikealla tiellä kyllä nytte. Niin nyt jatketaan tässä. Kiitos joo. Eli minun nimeni on Ari, sitten tullaan Timo ja sitten tässä on Johanna ja me ollaan täällä elokuvajuhlilla töissä. Se ollaan sinässä, tai itse asiassa Timo ja Johanna.